Jahas, ja hyvää pääsiäistä. Ja tervetuloa tälle videolle. Se olisi nyt pitkä perjantai. Piti olla vesisateinen päivä, mutta tulikin todella hieno auringonpaiste. Kelloa on kyllä tietenkin jo 5, että se isoin tai kirkkain hetki päivästä on ehkä jo ohittekin, mutta eli lähtee pikku ajelulle ja testaamaan nyt on muuten jäässä vielä. Lähtee testaamaan tätä jousitusta, jos tuolla olisi sulana. Nuo perinteiset reitit, mitä tykkään ajella, niin olisi mukava päästä koittaa, toimiko tämä jousitus nyt, mikä syksyllä tehtiin TT Factorin toimesta. Niin talvella sitä ei päässyt silleen testaamaan. Mutta nyt ajattelin, että jos olisi sulanut, että pääsisi niin ajaa vähän vauhilla tuota patikkoa tuossa, missä nyt noin kuin yleensä ennenkin on ajanut, niin pääsisi ottaa semmoisen oikeasti vertailun siihen, että miltä se tuntuu. Mullahan oli tosiaan se videokin tossa noin, että vaihoin itse noita etujouset jäykempiä 66,5 newtonmetriä ja nyt se vakio oli se 5,4 tai jotain semmoista. Niin vähän jämympää tuohon keulaan. Ja sitten kun oli vaihtunut ne, niin oli heti paljon jämerävä tuntuinen ja mukavampi ajaa. Uskoisin mennä vauhikkaammin noihin patteihin, mutta sitten ajattelin, että sama käyttää huollossa, kun oli muutakin asiaa tuonne etelään, niin käytin ne sitten TT Factorilla huollossa nämä iskarit ja siellä Timo katteli ja laittoi viestiä, että muuten oikein hyvin onnistunut, mutta oli noin esijännitteen semmoset muoviholkit sinne jäänyt mulla sinne väliin, kun en uskaltanut niitä siitä ottaa pois silloin, kun kattelin niitä täällä sellaiset on. Niin oli liian paljon esijännitystä näille jäykille jousille omaan ajoon ja tälle pyörälle. Niin nyt ne otettiin pois, niin pitäisi olla keula paljon huomattavastikin kevyempi ja mukavempi ajaa nyt sitten. Elikkä saatiin ainakin noin säk-arvot kohilleen ihan staattisena ja sitten näin kuskin kanssa. No niin, mettään päästy ja kuten näkyy, melko mukavasti jo sulanut, niin päästään koittaa, että miten jousitus toimii. Nyt olisi tietenkin hyvä, kun laittaisi tonne ylös. Itse asiassa se on mulla ollut tuolla ihan ylhäällä ja nyt se on tippunut tohon. Ehkä vielä olisi vähän joustavaraa jäljelläkin. Tuossa äsken pikkusen piti keulaa nostaa pompusta ja koittaa ja tosi smoothisti kyllä meni. Niin nythän mä lähdin tähän kautta tällä Mototsin Rals renkaalla. Tää oli mulla syksyllä vähän aikaa jo, mutta ei ehty kovin kauan olla ja katsotaan nyt. Tähän mennessä on ollut tyytyväinen. Mun mielestä on ollut aika hiljainen verrattuna siihen Traction Deserttiin. Niin täällä on ihan mukava ajella, ei vollota niin paljon. Ja pitoja on tuntunut riittävän ihan omaan tarpeeseen. Eteenkin on tilannut vaikka minkälaisia renkaita. Mutta tää on vielä ihan hyvässä kunnossa tämmönen Michelin trackeri. Motonetista ostettu viime vuonna. Niin ajetaan tää loppuun nyt tässä keväällä ja vaihdetaan sitten uutta. Siihenkin on mulla Mototsin Enduro eturengasta sitten tarjolla. Niin pääsee sitä koittaa. Mutta lähdetään testaa sitä jousitusta nyt tuonne päin. On kyllä hyvät nyt nää jousut. Tykkään kyllä tosta keulasta. Tässä esimerkiksi on justiinsa aikamoisesti kunnon pölliäkin tuossa tien varressa. On kyllä pehmeä nyt toi ja hyvän tuntuinen toi keula. Täytyy sanoa, että
tämmönen ajokuntokin, niin ei tää oikein muuten tuu kuin ajamalla. Ainakin itestä tuntuu, että vaikka on tuossa yrittänyt kuntoilla ja urheilla, niin ihan menee heti puhki tämmöisessä vauhikkaamassa ajossa, mutta sitten taas kun ajelee muutaman kerran, niin ei tunnu enää missään. Onpa kyllä hyvä. Oi että. Makeeta hommaa on. Tein tossa jo reitin, oikeastaan 2 reittiä, toinen on DMD:llä tehty ja toinen on Stekralla Paavolan grillillä. Ajattelin, että menis käymään, kun on seuraavan kerran nättiä keliä tarjolla. Elikkä varmaan joskus ensi viikon loppupuolella niin vois lähteä käymään siellä. Paljon porukka kehunut, että Paavolan grilli on semmonen, missä kannattaa mennä käymään, niin ajattelin, että antaapa taas 2 ohjelmalle mahdollisuus tehdä reittejä. Toi DMD Hupissa, niin siellä on Veppisen nyt webbipohjainen se reitisuunnitteluohjelma, mitä ne on työstänyt aika paljon ja sitä porukka paljon kehuu. Niin ajattelin sille antaa nyt sitten mahdollisuuden taas kerran. Ja sitten tosiaan Stekraan sai sen tutustumislahjakortin, niin pitää sitä nyt koittaa ja kans testailla, että mitä se Stekra tuntuu. Se on täälläkin käyty taas möyrimässä näillä koneilla. Oli meina todella hyvää pätkää tässä näin, mutta nyt on vähän isommalla koneella käyty laittelemassa tätäkin pätkää uusiksi. No, kyllä se taas kesäaikana muuttuu. Täällä on muuten vielä jäätä ja se on toi telakone on varmaan tampannut sen verran tiukkaa, että ihan kunnolla jäätä. Oi, pitää ottaa. Onpa kyllä ikävä juttu, kun tää oli oikeesti hyvä pätkä, mutta kyllä tässä varmaan tulee edelleenkin hyvää pätkä. On vaan aika rujon näköinen, kun tuommoisella isolla koneella on tästä ajettu pari kertaa. Hetkinen, ja se jatkuu tonne. Sehän tarkoittaa, että tässä olisi niinku uuttakin uraa nyt tullut sitten. Ei valiteta enempää kesällä tulla katsomaan, että millaista uraa siihen on saatu luotu. No nyt tämä meni taas tämmöiseksi möyrimiseksi. Ei tästä nyt iskariajelua tai iskarieta saa tässä testattua, mutta ei se mitään. Mennään kohta taas patikkoisemmalle pätkälle, niin pääsee koittamaan. En. Voi että. Se on jännä juttu, että kuinka se hymy kasvaa täällä kypärän sisällä sitä mukaan, mitä tuota kahvaa vääntää. Se on kyllä parasta moottoriterapiaa ja terapiaa yleensäkin, mitä voi olla, niin kyllä tämmönen ajelu ja nautiskelu. No nyt. Kyllä se. Niin kuin sanoikin, niin varmaan jos tällaisessa olisi ajellut, eikä sillä asfaltilla ollenkaan, niin en mä tässä edes huomaa sitä, että se kytki olisi luistanut. Se on se asfaltti semmonen aika anteeksi antamaton, kun vääntää siinä kaasua, niin se rengas, kun ei pääse suttaamaan yhtään, niin se kytkimen luisto tulee tosi helposti esille siihen. Tossakin nätisti. Ei olekaan tullut ennen ajettua ehkä näin aikaisin, että näkisi, että tossa on noin paljon vettä.
perään lähtisit mukavasti heittämään. Ja ajattelin, että käypä täällä laavulla pyörähtämässä ja istuskelemassa hetken aikaa, vähän vilvottelemassa. Hiet pois, niin on mukavampi jatkaa sitten matkaa. Kyllä sitä vaan on suomalainen mielessä kaunis, kun sillä on tämmönen kypärähuppu päässä. Täytyy sanoa, että ihan heikkoa tekee, kun katsoo. Mutta rauhioja, laavuja, nuotiopaikka tässä näin. Ja löytyy puita ja on vessaa ja muutakin tarjolla. Ja tosiaan puitahan täältä löytyy ja on sammutusjuttuja ja muita kaikkea. Ja perhana. Joku on jättänyt mulle Kinder Surprisein. No niin. Ei muuta kuulkaasko pääsiäismunaa suuhun ja nauttimaan tästä pienestä lepotauosta. Jatketaan kohta. No niin. Munaa syöty ja hampaat on suklaassa, mutta mä tiedän. Te kaikki ihmettelette ja jännitätte, mitä tässä on. Tää oli valmiiksi muuten auki, eli täällä on pakko löytää tosi iso, koska tää ei ole mahtunut edes kiinni. Jumalauta. Onko tää... Ei. Mä ajattelin, että tää on pätmä ite, mutta tää onkin... Kissanainen. No, tulepa nyt. Kalat jää. Noin, mites tää saatais sitten tää... Saatais kuvattua samalla. No niin, nyt tästä tulee tosi mairittelevaa ammattilaisen kuvausta. No, kattokaa mun nenäreikiä sillä aikaa, niin mä laitan tätä. Miten tämä kuuluu? Eihän nyt jalat voi tuoda taaksepäin olla. Eikö? Noin. No, ei saa. Täytyy sanoa, että on kuulkaa mennyt kinderlelutkin huonompaa suuntaan. Siis muistaako kukaan oli noita virtahepoja, kilpikonnia, krokotiileja. Ne oli jotain. Kunnon leluja valmiina keräilysarjoja. Nyt tää on vähän tämmöistä tilpehöörimäistä touhua. No, mä kasaan tän mun kissanaisen valmiiksi ja lähden jatkaa matkaa, niin katsotaan tuosta tien päältä lisää. Kyllä se on vaan paras tunne, kun tuommoisella laavulla saa kunnolla munaa, niin... Ei, no, oi. Otetaanpa vielä uudestaan, kun ei pokka pitänyt. No niin, laavulla saatu munaa suu täyteen, niin mukava jatkaa ajelua. Kattelin tässä, että reilu tuntia ajeltu nyt ja pistin saunan päälle, kun lähdin, niin pitää kohta pian lähteä kaartaa kotia kohti. Oli aika hauska tilanne tossa noin Oisin muuten voinut mennä koittaa tuoltakin. No, mennään tästä. Niin että kun otti kypärä pois päästä, niin ihan hengityshöyryjä huurtuu vai mitä se on, niin ei täällä niinku mikään ihan superlämmin nyt enää taas oo, kello alkaa olemaan, kello on nyt 6. Että ei se kuitenkaan ihan mikään semmonen kesäkeli oo, vaikka tässä hiki tuleekin kun ajelee. No pikkusen kurvissa, mutta tossa on kuitenkin tuommoista, että saisi ehkä kuvaa siitä, että miten se jousitus toimii. Otetaan tosta, mä pistän kameran tohon, niin katsotaan miltä se näyttää. Herra haltuu, katsotaan miten käy. En tiedä. Se on aina, tuntuu että menee hyvin, mutta ei mä usko, että tosta mitään näkee. Onpahan nyt tommonen ohjaajo pätkä otettu. Jatketaan matkaa, ajetaan tää lenkki loppuun ja mennään sen kotioppäin saunaan.
hiekkalaatikko pallotettu. Tää on ihan sulana tällä hetkellä täällä näin. Oikein mahtava pätkä ja mukava ajella. En tiedä tosiaan näkyykö sitä iskarin hommasta mitään, mutta nyt on tullut aika lujaakin tuossa pompittua. Olen yrittänyt ajaa aika lujaa aggressiivisesti ja joustovaraa vielä on, eli ei pohjannut ainakaan, ja itse olen tykännyt, että menee tosi nätisti tuossa, että luotto on erilainen tuo keula, mitä se on ennen ollut itsellä. Että tässä pyörässä mulla on koko aika ollut se, että ei ole tuo keula ollut semmoinen kuin halunnut. Ja nyt se tuntuu, että se olisi parempi ainakin. Vielä vähän aikainen sanoa jo viimeisen johtopäätöksiä, että tosiaan pitää mennä tuonne Susikaarolle joku päivä vaikka ensi viikolla ja koittaa siellä vielä, mutta ainakin nyt tuntuu, että 100 kertaa parempi kuin ennen. Ai niin, sehän mun piti sanoa, että tää ohjaus on toki varmasti myös sen takia paljon parempi, kun tää ohjausiskari nyt toimi. Mä huosin tämän samalla. Mulla oli tosiaan tää tappi. En tiedä näkyykö videolla, mutta tässä on tää tappi. Niin se oli noussut niin, että se hieroi tätä pohjaa. Tämähän oli helvetin raskas tää ohjaus sen jälkeen. Nyt kun se on kunnossa, tää on huolettu ja kaikki, niin tää ohjausiskari toimii niin kuin se pitää. Ja sekin vaikuttaa aika paljon tähän ajettavuuteen tietenkin, kun ohjaus toimii. Mutta lähdetäänpä eteenpäin. On kyllä niin smoothia nyt, että oho. Täytyy vähän katsoa, että sieltä ei kukaan muu hullutu samaan aikaan. Tää aina, mä otan vielä tämän yhden pikkusen soratiepätkän. Oi, se oli syvä! Ui! Hittolainen. Se oli syvä. Ei ollut varautunut yhtään, että uppoo pyörä tonne. Mut tosiaan aina, että mä otan tämän yhden pikku soratiepätkän tässä vielä, niin sitten se onkin. Se on se kaikista pahin koko reissulla. No. Kyllä tästä hyvää tulee. Mutta ei venytetä tätä videota nyt tämän pidemmästi. En tiedä tuliko tuosta iskarin näytöstä nyt mitään, mutta oma mielipide nyt tuli varmasti jo esille, että olen tyytyväinen huollon tulokseen ja toimi just niin kuin mä itsekin haluan toimia. Ja nyt vielä siellä Susikaarolla käydä kerran katsomassa, että miten se siellä pehmeässä hiekassa, mutta ainakin tuossa hiekkamontulla tuntuu semmoiselta, että homma toimii mukavasti. Niin. Se on jo ehkä lupaava merkki. Mutta kiitoksia kun katsoit tällaisen videon tällä kertaa ja ei muuta kuin seuraaviin videoihin sitten. Se on morjesta! Hiekkakiet seikkailu kutsuu KTM 690 RJ. Alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailu on täällä. Tuuli kasvoja hyväilee.